Tervetuloa Powerkid-podcastin kakkoskaudelle ja jaksoon numero 6. Mun nimi on Teemu Nissinen ja aivan kuten viime viikolla tänäänkin mikin toisella puolella istuu kaksinkertainen Suomen mestari, mutta tällä kertaa se on Heinolan lahja frisbeegolfille Pasi Betula Koivu. Tervetuloa mukaan kästiin. Kiitos, nyt oli aika hyvä spiikki siihen. Meikäläinen täällä Teemun piinapenkistä. No niin. Alkuun ihan perus, että kuka oot ja mistä tuut? Koivun Pasi on nimi. Tulen Heinolasta. Muutin Lahteen ja sitä kautta Tampereelle, jossa asustelen tällä hetkellä. Pari Suomen mestaruutta frisbeegolfissa, lajitaustaa 21 vuodelta ja viimeiset 6 vuotta ollut tuossa Disc Golf Parkilla hommissa ja ratasuunnittelu. No niin. Seuraava kysymys onkin, että milloin, missä ja miten löysit frisbeegolfin? Vuosi oli 1999, oli 10-vuotias nassikka. Siinä naapurin pojan kanssa löydettiin joku, oli joku helkkarin kulunut Omega, mikä löydettiin, josta lähdettiin heittämään Heinolan tuonne urheilupuistoon. Siellä oli korea silloin. Ei varsinaisesti oikeasti tiedetty yhtään lajista, mitä mentiin ihmettelemään. Ja sitten joku noista vanhemmista harrastajista tuli vähän jeesaa ja kertoi, että mikä homma. Kyllä. No miten se, kuinka tosissaan sitä lähdettiin sitten heti tekemään siinä ysärillä? Ei se silloin, ei voi sanoa, että se oli niin kuin totista meininkiä. Se oli vähän helkkari hauskaa. Meillä oli semmoinen aika hyvä porukka, ketkä niin kuin periaatteessa hengaili aina sitten siellä radalla. Mm. Se saattoi olla sitä, että pelattiin se 9 väylää ja sitten käytiin härvää siinä urheilukentällä jotain ja chillailtiin. Ja se oli semmoista, että me asuttiin puoliksi oikeastaan siellä radalla. Oliko sinulla siihen aikaan jotain muita harrastuksia, mitä sä sitten teit? Joo, mä pelasin fudista vielä silloin vähän aikaa, mutta sitten aika nopeasti jonkun 3-4 vuoden jälkeen se fudis jäi sitten pois, kun se ei niinku enää sitä kiinnostanut. Frisbeegolf oli paljon hauskempaa ja sen parissa tuli vietetty. No kuinka, sitten kun mennään siihen 2000-luvun alkuun, niin sinua ei kuitenkaan ihan hirveästi niin kuin tuo kilpakentillä nähty, niin mitä silloin 2000-luvun alussa te pelasitte? Te aloitte, määrä alkoi kasvaa, mutta pelasitte enemmän omaksi iloksi vai vissiin Heinolassa? Joo, tässä nyt. Se meni aika pitkään itse asiassa niin, että saattoi olla jopa niin, että kun meillä ei ollut hirveästi vanhempaa porukkaa siinä, kellä ei ollut vielä ajokorttia, niin me ei lähdetty sitten mihinkään kauemmas. Mutta sitten kun ensimmäiset alkoi saamaan ajokortteja, niin 2-3 vuotta vanhemmat, niin ruvettiin vähän käymään siinä lähikunnissa, mutta ei me vielä kilpailuihin lähdetty, kun se toiminta oli silloin niin pientä. Ei meidän korviin periaatteessa kuulunut hirveästi, että olisi niin kuin kiso jossain. Joo. Muistatko, se Omega oli se eka pannu, mikä vahingossa löytyi, mutta muistatko, mikä oli eka niin kuin sitten oma pannu aikoinaan? Joo, muistan varsin hyvin. Punainen DX Sharkki. Vitsi, Heinolan urheilukontista. Maksoi varmaan jonkun, oli vaan markat vielä silloin. Oli. Kyllä varmaan. Niin. Siis en mä tiedä, ihan kohtuuton hinta se oli. Mut yhden lötällä ja se kului aika nopeasti puhki ja sitten seuraava oli joku LS Polaris, mikä tuli siihen driveriosastoon. Mistä silloin 2000-luvun alussa hankitte? Oliko siellä nämä pohjankosket ja nämä ilmeisesti tilaili jostain jenkeistäkin jonkun verran? Sitä kautta, kun te saitte sitten enemmän drivereita? Joo, mä en itse asiassa tiedä, mikä Jeren kontakti oli sitten sinne jenkkeihin, mutta sitten yhdessä vaiheessa mä tilasin siltä vähän isomman satsin. Siinä oli jotain Duet KC Eagleä sun muuta Gazelle klassikoita, mutta mä en tosiaan tiedä, mikä Jeren kontakti oli, mutta ihan ekoi Jeren Mazda 626 peräkontista semmosia vähän piiskattuja puoleen hintaan. Ja niillä sitten painettiin. Kyllä. Ja eikö se aika nopeasti sitten kippasua tullut siihen sitten kuitenkin? Joo, se aika nopeasti siirtyi sen rata sieltä urheilupuistosta sinne kippasualle. Kyllä. Leikkaan, että jossain 2005 aika lähellä. Kyllä. Tämmöinen kippasuosta. Muista, kuinka monta holaria olet heittänyt kippasuolla? Ei mitään käy. Me joskus kuvattiin opinnäytetyöksi video, missä me huntattiin vaan holareet, niin kyllä niitä tuli aika paljon siellä. Joo. Siellä oli kuitenkin niin kuin ihan semmoisia ihan hyviäkin väyliä ollut siellä Montussa, missä on voinut painaa seppokoreihin sitten. Kyllä. Niin, holareita. Peke podcast. No hyvä. Siitä sitten aika pitkä pätkä heittelitte siellä Heinolassa, mutta sitten ainakin niin kuin tämmöiset ihan niin kuin viralliset kisat aloitettiin niin kuin 2010 ja sieltä on niin kuin ainakin ensimmäiset niin kuin PDGA-merkinnät, niin muistan itse myös hyvin, että 2010
Lahden Mukkula oli aika tuore ja silloin kaikki vähän ihmetteli, että kuka on Pasi Koivu punaisella geelitukalla hoidit homma aika näytöstyyliin kotiin ja siitä sen jälkeen aika vakio kasvoksi, niin mistä sitten se kipinä lähti tuohon kisailuun aktiivisemmin, sitten kun oli jo pitkää lajia kuitenkin harrastettu? Siihen tuli varmaan sellainen, että sitten oli tosiaan niitä ajokortteja, sitten mulla oli armeija just käytynä siinä 2009, niin sen jälkeen pystyi vähän keskittyä paremmin tuohon, ja toki just silloin alkoi vähän ne kilpailut lisääntyä ja tuli paremmin meidän tietoisuuteen. Ja ensimmäinen kisahan mulla oli Karjaalla. Mä muistan, mä aloitin 961 ratingilla, ja sitten kisa oli tää Lahden joku A-sarja, mikä oli niinku vähän parempi, mistä napsahti voitto sitten, ja no oli aika selkeä homma, että tämähän on ihan chillia puuhaa, että jatketaan täällä. Niin, heti pääsi tienesteillekin, kyllä sit kun on palkkapäivä, niin sitten sitä jatkaa vielä lisää pelailua. Siitä sitten 2010 vuoden jälkeen valtasit aika hyvin Suomen Fribas-skenen, ja jos mennään vuosiin 2011 ja 2012, niin mä katsoin, että sä olit niinku PDG-kisoja pelannut 21, ja sä voitit niistä 8, ja samalla voitit molempina vuosina 11-12 Suomen Pro Tourin, ja sitten sait myös yhden SM-hopeen Oulusta. Tämmöinen, kun sun voittoprosentti oli melkein 50, niin mikä tekee Pasi Koivusta noin kova voittaja? Mulla oli periaatteessa sellainen selkeä missio niihin aikoihin. Mulla on aina ollut frisbeegolfissa sellainen näkökanta, että mä pelaan niinku siitä ilosta, että mä voin olla joka päivä vähän parempi. Siinä vaiheessakin, kun mä voitin niitä kisoja, niin saattoi olla, että jos mä en ollut heittänyt hirveän hyvin, niin toki mä nautin siitä voitosta, tuli hyvä mieli, mutta sitten jälkeenpäin, kun mä perkasin sen homman, niin mä olin sitä mieltä, että ei se nyt mennyt ihan riittävän hyvin. Mulla on aina ollut sellainen mentaliteetti, ja tuossa se näkyy sitten, että se kantaa aika pitkälle, kun sen tolleen ajattelee. Kyllä, joo, koska toi oli, ja siis se, että sä voitit 8 kisaa 21, niin sitten ne, mitä sä et voittanut, niin niissäkin sitten oli niinku käytännössä, jos ei nyt top 3, niin ainakin top 5, aika lailla sitten niin aina varma, ja olit sellainen vakiokasvu kärkikorteissa. No mennään sitten tuohon sen jälkeen, niin kuin ensimmäinen sitten vielä niin kuin oikeasti iso vuosi, 2013, niin se oli myös vuosi, missä sä aloit pelaa enemmän myös ulkomailla. 2012 sä kävit muutaman kisan ulkomailla, mutta 2013 sitten alkoi niin kuin oikeasti olla tämmöinen enemmän niin kuin tourimeininkiä, jos niin voi sanoa täällä. Ja sen vuoden ehdottomat helmet oli Euroopan Openin nelossia Nokialla, ja sitten elokuussa kauden huipennus Tammisaaressa ensimmäisen Suomen mestaruuteen. Niin mitä muistoja vuodesta 2013? Se oli, eli mä ihan väärin muistan, niin se oli nyt toinen vuosi sitten, kun mä pelasin Innovan tiimissä. Eli 2012. Kyllä, joo. Joo, silloin Jussi otti puhelua ja kyseli, että mikä ei jää, minkä takia sä oot se Heinolan metsis pyörinyt tähän asti. Rupateltiin siinä vähän, että se tarjosi sopparia, ja se oli periaatteessa semmoinen, mikä boostasi mun intoista lähteä myös ulkomaille. Joo. Että tiimisopimuksissa on aina pian bonusjärjestelmä ja sellainen tukisysteemi, se helpotti sit sitä. Ja 2012 nyt ei mennyt ihan niin hyvin kuin olisi voinut mennä. Ja 2013 sitten kaikki palaset loksahti paikoille. Et mä muistan, että esimerkiksi SM-kisoissa niin kolmannelle kierrokselle, kun lähdettiin, mikä on YouTubestakin löytyy edelleen, niin ennen sitä mä olin sellainen, että kyllähän mun nyt pitää niinku hoitaa tämä. Niin. Et mulla oli niinku niin hyvä itsevarmuus siinä alkukaudesta, ja no se meni niin kuin pitikin ja pyttyi himaan. Kyllä. Joo, ja se oli niin kuin, jos katsoo niin kuin sitä 2013 vuotta, niin se oli niin kuin erittäin niin kuin solidi, että siellä sä olit oikeasti niin kuin, ulkomaan kisoissa, niin kuin, tuolla oli niin kuin isojakin Eurotour-kisoja, niin kuin Tukholmaa voi missä vaikka niin kuin jenkkejä ja niin kuin tämmöisiä, niin aina vähintään top 10 ja sitten Suomen kisoissa käytännössä aina top 3. Oliko sulla 2013 ihan selkeä, että tavallaan niin kuin, että Suomessa niin kuin dominoidaan ja sitten vielä noin niin kuin Euroopan ja sitten noin maailman huiput
mennään haastaa sit noihin ulkomaankisoihin. Joo, kyllä mulla itse asiassa aina oli niissä ulkomaankisoissakin sellainen, että mä mietin, että miten mä pärjäsin muihin suomalaisiin tai eurooppalaisiin näin. Kyllä. Et se, sitä mä pidin semmoisena hyvänä mittarina, koska no siinä vaiheessa mä olin ollut 2 vuotta tiimipelaaja. Mm. Siellä oli vähän kokeneempaakin sankaria sitten tuolta Rapakon takaa. Niin mä tiesin, että en mä nyt ihan täysin voi niitä vielä haastaa siinä vaiheessa, mutta että pyörin siellä ihan hyvin niiden sakissa ja helkkari hyvää kokemustahan siinä sai, kun pääsi heittämään jonkun ketään silloin jo Lokastrohedossia. Kyllä. Feldia ja Avery. No mitäs toi EO 2013 nelossia soolo nelonen ja 3 heittoa podiumista silloin jäit, niin mitä muistikuvia tosta kisasta? Mä pelasin muistaakseni aika tasaiset kisat. Toki se oli aina mun niinku ase, että mä en niinku koheltan. Niin, että se oli niinku aika sellainen. Joo, että jos mä niinku kisas otin 1 tuplabogin, niin se oli siinä. Sitten mä niinku, jos mä missasin putin, niin se oli paari ja se oli mun pelityyli aina. Ja muistaakseni mä Chase Carlis nousin siihen neloseksi sitten. Joo. Koska se ollut, että mä en mä muista mikä se top 3 oli, mutta Ricky siinä oli ihan sellainen. Joo, no, Macbeth voitti Feldbergin 1:llä, sitten oli Schusterikki jäi siitä 4, sä jäit Schusterikista 3 ja sitten sä voitit Rikin 1:llä ja Collingin 2:lla. Joo. Joo, se Riki oli sellainen, että se 18 selpaisin avauksen sinne taka-auttiin ja mä seiftailin paarin siitä ja meni 1:llä. Et sen verran muistan, että siinä vaiheessa mä katoin muiden tuloksia, mutta muuten mä vaan pelasin siellä omaa peliä ja naatiskelin. Joo, ja tämä on aika kuvastaa taas, kun sanoit, että tasasta, niin sä oot eka rundin pelannut 6-3, mutta sen jälkeen sä oot pelannut 5-7, 5-8, 5-8. Joo. Että se on niin kuin aika tuommoinen. Siitä on itse asiassa ihan muutamia hyviä pätkiäkin YouTubessa, kun painat finaalirundilla siinä saariväylällä vähän pidempää puttia sisään. Niin muistatko, toi taisi olla kuitenkin, vaikka olithan sä nyt pelannut jo isoja kisoja, mutta toi nyt oli ehkä vielä niin kuin oikeasti eka kerta, kun oli niin kuin sitä yleisöä sillain niin kuin isommin, kuinka nätti juttu se oli. Kyllä mä muistan, että siinä tuli aika sellaisia spontaaneja onnen fiiliksiä sen jälkeen se putti oli siisti. Se oli sellainen, että jos sen olisi missannut siinä, niin olisi mennyt auttiin. Ja olisiko se ollut sillä säännöllä sitten, että se edelliset paikalla tuli vastaan. Joo, varmaan joo. Niin kyllä se oli. Kyllä siinä tuli sellaisia aika paljon kylmiä väreitä, mutta se oli hyvä piinapenkki. Siinä oppi vähän. Kyllä, kyllä. Ja noissakaan kisoissa niin kuin Nokialla aikoinaan varsinkin ei ollut mitkään ihan niin kuin helpoimmat kelitkään. Että vähän sellaista kylmää ja sadetta ja välillä vähän tuulta ja näin. Mutta toi oli niin kuin viimeistään sit niin kuin kansainvälisellä tasollakin sulta sellainen niin kuin oikeasti niin kuin iso saavutus. Ja onhan toi... mä en tiedä, onko Nokialla ei varmasti ole kukaan eurooppalainen paremmin pärjännyt, niin kuin ainakaan tuossa niin Nokian, että Pursiolla on sieltä vielä Epilä-ajolta, mutta sitten nämä niin Nokia, missä on ollut isompi fiildi, niin ei taida olla. Ei varmaan podiumille vielä pääs kukaan. Niin, että se on, ja ainakaan suomalaisista ei ole. Kuinka korkealle sä nostaisit ylipäätään tuon nelossian niin sun saavutuksissa? Se on... Siis se on kategoriassa periaatteessa paras saavutus, mutta sitten voittamisessa on aina sellainen tietty juttu, että sitten sun pitää oikeasti niin kuin hoitaa se homma himaa. Että toihan nyt oli sellainen, että siinä ei ollut niin kuin siinä voittotaistelussa, se tuo aina lisämausteen. Niin on se, niin kyllä. No voittotaistelusta puheolle, niin eipä siinä menty kuin kaksi kisaa välissä ja aika lailla niin kuin, aika tasan tarkkaan kuukausi myöhemmin niin niihin SM-kisoihin ja voitto sieltä ja siinähän sitten nimenomaan oli sitä voittotaistelua, että grindaus eka 3. päivänä 1080 rundi tauluun ja kärkikorttiin ja sitten Parviaisenkaan ihan viimeiselle väylälle asti aikamoista vääntöä ja painia ja muistat varmaan aika hyvin se viimeisen putinkin, että ei ihan semmoisella nostolla ei tällä kertaa voitettu, niin kertaako vähän siitä? Joo, se meni sillä, että finaalipäivään mä lähdin jossain about 4 heiton johdossa, Parviainen oli siinä tokana ja mä tein virheitä siihen alkuun, mä en oikein keskittynyt ja mä päästin Juhan vissiin tasoihin vaan jopa 1:llä ohi niin kuin käytännössä sekä 5 väylän aikana. Joo. Ja sitten mä tajusin, että siellä on 1:llään väylä, missä pitää osua semmoiseen gappiin, Juho painoi eka siihen puuhun ja sitten mä olin sellainen, että no niin, nyt tosta noin ja mä niin kuin yli
analysoin se homma ja painoin itse siihen samaa puuhun. Ja sitten mä tajusin, että tässä on nyt tämä, että tässä keskityt omaa peliin, sä voitat, jos sä lähdet PSA tota, että miten toinen heittää, niin sä hävit. Ja siitä mentiin aika tasoissa sitten loppuun asti ja viimeisellä väylällä. En muista, olisi vähän yli 10, varmaan joku 11 metrinen putti. Niin, aina on se 10-15. Joo, se piti laittaa salkoon, niin tota, voitan Juho oli jossain 6 metrissä. Ja se on kyllä jäänyt mieleen, se oli aika siisti. Kyllä, ja siinäkin oli kuitenkin sulla oli jo yksi SMHP, sitten 2012 penki alle menneet niin kuin Nokian SM:t, mutta olit kuitenkin voittanut Suomen Pro Tourin 2 kertaa, ja voitit niin kuin Suomessa paljon kisoja, mutta sitten ei niin kuin ollut vielä niin kuin Suomen mestaruutta, niin se oli myös varmaan semmoinen pieni henkinenkin taakka siinä kohtaa. Joo, oli se vähän. Toki siinä ei ollut hirveän monia kisoja, että mä olin semmoisella asenteella, että se on vaan ajan kysymys, milloin se tulee. Niin. Mutta kyllä se heti, kun se tuli, niin se helpotti sitten aika paljon. Niin, että se on. Esimerkiksi sitten seuraava 2015, niin oli paljon helpompi. Niin, juu, kyllä se sitten, se on varmasti aina, se eka on kuitenkin aina se eka. Juu. Ja sitten tavallaan sä oot sen jälkeen todistanut itsellesi, että sä pystyt voittamaan, niin sitten siinä ei niinku ehkä enää siinä ratkaisuhetkillä, niin se ei ole enää niin sellainen iso. Peke Podcast. No sitten mentiin kuule 2014 vuoteen ja tosiaan 2013 ei ollut kysymystä, kuka oli silloin Suomen paras frisbee-golfaaja, ja 2014 sitten kans isolla kalenterilla liikkeelle, ja sieltä sitten heti huhtikuun lopussa legendaarinen Kööpenhamina avoimet, niin sieltä heti sitten ensimmäinen kansainvälinen voitto taisi olla, ja Sudarin kautta paikallinen KJ Naivo jäi sitten kakkoseksi, niin mitä muistelmia 2014 Köpiksen avoimista? Se oli kauden eka kisa, ja siellä oli USDGC-paikkoja muistaakseni jaos 5 kappaletta, ja se oli mun tavoite, että aina tavoite on ollut, että me pelaan mahdollisimman hyvin, mutta se oli niin kuin sellainen konkreettinen, että se paikka pitää saada siellä. Joo. Ja tuossa on itse asiassa tosi hauska juttu, että silloin 2018, kun Jussin kanssa tehtiin iso pari tuohon Innova-tiimiin, niin kauden eka kisa oli silloinkin Köpis Open. Niin. Mä menin sinne vähän takki auki, mä katsoin, että eihän täällä oikein ketään, että täällä on muutama hyvä ja aika selkeä tuommoinen top 5-top 10 paikka tulossa. No, mä olin joku kuti ulkopuolella vähän. Hotellit lähettiin, niin Jussi antoi Innovan tarroja, että jaas vaikka noita tuossa ohikulkijoille. Se on jäänyt hyvin mieleen, ja sitten pari vuotta myöhemmin niin kävin putsaa pöydän siellä. Joo, tosiaan se 2012. Silloin ollut siellä itse asiassa Felperi oli silloin vierailemana tähtenä voitti. No Jussikin on silloin kolmantena ollut, mutta teikäläinen oli tuolla sija 31. Sija 31 ja ihan maukas. Ihan maukas. Jäit heito jäit rahoilta. Että se oli ehkä sellainen sitten niin kuin pudotus todellisuuteen, mutta muistatko miten vielä toi niin kuin, miten se finaalirundi ja sitten se sudari meni, että se oli vissiin KJ:nkaan aikamoista vääntöä. Joo, itseään sen muistan, miten finaalirundi meni. Todennäköisesti mä oon keskittynyt omaan tekemiseen, ja sitten pari väylää ennen loppua on katsottu vähän tuloksia ja päädyttiin tasuriin. Siellä on itse asiassa, mutta nyt kun avasin tän, niin siellä on pelattu vielä finaali, niin kuin finaali 9. Ja itse asiassa kolmosrundilla niin sä pelasit 5 heittoa paremman ja menit yhdellä johtoon. Että sä olit 4 perässä ennen vikaa rundia, pelasit 5 paremmin ja sitten finaalissa KJ pelasi yhden paremmin ja tulitte niinku tasuriin. Että aikamoinen grindaus ollut toi kuitenkin toi viimeinen päivä, että 4 perästä oot lähtenyt tasoihin. No sit mä muistan, että siinä heitettiin me 2 vai 3 väylää ja birdietettiin kaikki, ja sit siellä tuli sellainen pinball-väylä, mikä on tosi tiukkaa, että osut yhteenkin puuhun, niin saat tuplabogi metäs. Niin sitten taisi jopa mennä sellainen, että mä heitin johonkin 8 metriä ja KJ heitti mettää, ja sitten oli vaan jotenkin niin zoneet, että mä laitoin sen 8 metrisenkin sisään, että en mä heittänyt siihen alle. Niin, että olisi riittänyt. oli vaan, mutta ei siinä, että jos on tikissä ja naulaa, niin eihän siinä sitten. Mutta toi oli niin kuin, oliko toi sulle, minkälainen virstapylväs toi oli sulle, että se oli kuitenkin eka tommonen kansainvälinen voitto? No jälkeenpäin mä annoin sille aika paljonkin painoarvoa, mutta siinä hetkessä niin se oli sellainen, että no oli ihan siisti reissu, että lähdetään lentää himaan ja tullaan ensi vuonna uudestaan. Niin, kyllä.
Kyllä. Toi on itse asiassa ihan sikasääli, että tota ei ole nyt järjestetty parin vuoteen. Se oli kuitenkin just nimenomaan, siellä oli yleensä kaikki parhaat ja se oli tuohon kauden alkuun ja kyllä. Se oli aika helmisä keli siellä sit verrattuna ehkä Suomen vallitsevaan keliin tuossa. No siitä sitten sun tuttuun tyyliin lähit grindaamaan noita Suomen kisoja ja sul itse asiassa niin kun, tässä kun katso ylipäätään sun niin kun kisamääriin, niin sä pelasit jo tohon aikaan, niin kun vaikka 2014 sun 17 kisaa ja 2013 sulla on ollut 16 kisaa. No se voi kuulostaa, no on se siis paljon, mutta se voi kuulostaa tänä päivänä jollekin jopa ehkä pieneltä, mutta tohon aikaan se oli oikeasti, että sä kiersit niin kun käytännössä kaikki mitä oli. Ja tota, miten se onnistui silloin niin kun tavallaan toi aktiivinen pelaaminen ja sitten työt? No niin, sehän siinä onkin eri juttu niin kuin nykyaikaan verrattuna, että meikähän paino DNA-kaupalla puhelinliittymään niin perään asti kuin kerkesi viikot. Ja onneksi siellä oli aika mukava työnantaja, niin tota, sain järjestettyä noita vapaita kisoihin. Mutta kyllä se tosiaan oli sitä, että kisoista duunia ja duunista kisoihin, ja ettei siihen niin kuin enempää olisi mahtunut. Niin että siinä niin kuin tehtiin niin kuin kaikki sitten. Että tota, niin eikä siinä, kato, myy tarpeeksi liittymään maanantaista keskiviikkoon, niin voi pitää loppuviikon vapaata. No just näin. Mutta toi oli tosiaan taas, niinku, tässä kun katso tuota vuotta, niin käytännössä top 3, top 5, käytännössä kaikki kisat ja niin kuin Eurotourit ja Suomen tota, Pro Tourit. Ja voitit silloin myös yllättäen taas kolmannen kerran Pro Tourin, SM2, EM4, ja sitten oli niinku European Mastersissa sijaa 13. Jos sä vertaat tuota 2014-2013 vuotta, niin kumpaa sä pidät lopun viimein parempana? Varmaan itse asiassa jopa sitä 2014, vaikka paperin se ei näytä niin hyvältä. Niin. Mutta muistaaks mä ihan väärin, vai oliko siellä ihan kohtalojen USDGC-suoritus siellä lopussa? Kyllä, siihen mä olin seuraavaksi tulossa sitten. Niin tota, se oli niinku sellainen next level, että sit mä olin niinku toisten hiekkalaatikolla tonkimassa. Niin, ja kyllä. En mä muista, mikä mä olin, 6. vai 7. Sä oot ollut 7. silloin USDGC:ssä. Kyllä. Jussi Meresmaa voitin siellä muutamalla heitolla. Kyllä. Itse asiassa Jussi oli 9. ja tota Pasi 4. heitolla painanut tauluun. Tukkapölli. Niin, kyllä. Miten tota, säkin oot niinku tuon USDGC monta kertaa käynyt pelaamassa? On sulle nyt ainakin joku 5-6 kertaa varmaan käynyt. Mitkä sulla on mietteet Winthrop Goldista ja USDGCistä? Periaatteessa rata sopii mulle tosi hyvin, että siellä on aika paljon sijoittelua ja semmoista, että se pitää paketti kasas, että siellä ei voi lähteä heittämään niin kuin sinne päin. Kyllä. Niin se on tosi paljon sellaista frisbeegolfia, mitä mä tykkään pelata. Mm. Et tota, ja se on, siellä se ilmapiiri on jotenkin ihan erilainen. Siis siellä on ilman paine ja sitten ne hajut ja sitten siellä on semmoisia lintuja, mitkä pitää sellaista poravaa ääntä, niin se on koko paketti, siitä on tullut ihan semmoinen, se on kyllä aika sellainen magic place. Niin ja siis se on niin kuin, se ehkä kuulostaa tälleen, niin kuin kaikki sanoo se aina se sama, mutta ollaan kun se, tota, se niin kuin jenkeä, sielläkin on aika semmoinen aamu varhain, kun sinne mennään pikku jetlagein sekaan päivää ja sitten kun siellä on se aamukosteus on aika niin kuin oikeasti radikaali, sitten olet käynyt siitä tota Cherry Roadilta hakee jotkut Chick-fil-A aamupalat ja vähän tota luomet painaa ja sit sä ajat sinne ja siinä on se aamun se aika oikeasti poraava helle ja sit se kaikki nousee sieltä maasta, niin se ajat sitä vitosväärän viertä, niin se on tota varmasti jokaisen koettava itse, että se on aika legendaarinen. Mitä sä muistat itse asiassa noista tota karkeloista silloin 2014. Se on sulle niinku sit se kuitenkin se ihan selkeästi se paras USDGC. Joo, no se USDGC on jäänyt eniten mieleen. Varsinaisesti muista kisoista mä en ihan hirveästi muista. Mutta siellä tota, mä pelasin kaikki muut kierrokset hyvin paitsi kolmoskierroksen. Kyllä. Täydellistä, että siinä oli joku McFly oli kuvaamassa sitä, se löytyy YouTubestakin. Joo. Se oli se huonoin kiesi. Ja tota, mähän taisin jäädä voitosta 6 heittoa, eli mä ihan väärässä olen. Pasi Koivu, 254 heittoa ja voitto 249. 5 heittoa. Okei. Niin se meni silleen näppärästi, että siinä kolmannella kiesillä mulla oli muistaakseni 29.
Joo. Että toinen pois, niin olisi oltu siellä. Mutta onhan se tietysti eri juttu, että mä saan niin vetää sen finaalikiesin ilman yleisöjä siellä itsekseni. Että mä taisin pelaa silloin hot roundia ja nousin. Kyllä, kyllä, että sä pelasit 60 heittoa, kun sitten vaikka kärkikortissa pelattiin 6-6-6-7-6-5 tuommoisia tuloksia. Että sä niinku ihan selkeästi, niinku, tuolla taitaa olla 1-6-1-6-3, mutta aika lailla 6-5 ja enemmän, että sä vedit sitten oikeasti niinku oikeasti kova, että sulla on niinku rundit 60, 63, 71 ja 60. Joo. Että toi oli ehkä sitten toi yksi, oli kauneusvirhe, mikä poikkesi sun tosta yleisestä tasosta ja näin. PK Podcast. Tosta vuodesta lähettiin sitten 2015 ja varmaan oli niinku aika samalla kaavalla edelleen, että nyt sä olit lyönyt niin kuin 2014 oli kansainvälisellä tasolla läpi, niin varmaan oli, muistatko minkälaiset mietteet oli 2015, varmaan aika lailla, että tästä tämä homma vaan kehittyy ja jatkuu ja näin. Joo, niin se oli. Muistaakseni silloin olin toista vuotta sitten noissa ratahommissa siinä kyljessä. Joo. Että se 2014 aloitin ne ja 2015 mä muistan, että mä en ollut varsinaisesti tyytyväinen siihen alkukauteen. Mm. Että siellä, en tiedä tuliko siellä voittoa, mutta muistan ihan selkeästi, että se ei mennyt hyvin. Joo. Ja sitten tuli SM, mitkä oli Lahdessa ja siihen mä otin sellainen, että olin ottanut viikon vai jopa kaksi niin kuin vapaata ennen sitä. Ja sitten mä kävin hinkkaan ne väylät semmoiseen silleen, että mä tiesin tasan tarkkaan, että mitä mä teen joka väylä. Joo. Ja se olikin sitten aika tasasta suorittamista siinä SM-kisoissa ja se tuli niin kuin suorastaan aika helposti. Joo, että sulla on 5-7, 5-6, 5-6, 5-6. Aika tasaisesti. Kauneusvirhe siellä ekalla rundilla. Joo. Että joo, ja 7 heiton voitto, että se oli aika läpikävelty niin sanotusti. Kyllä, ne oli siistit kisat, kun se oli tosiaan lähellä Heinolain, siellä oli aika paljon frendejä tuttuja katsomassa. Joo. Se oli näin. Eikö sä tohon aikaan, sähän asuit vielä Lahdessa? Joo, kyllä. Joo. Ja oliko sulla niin kuin, koit sä, että siitä tavallaan, että kotikaupungissa, niin koit sä, että siitä oli niinku etu vai haitta? Niinku siis sille, oliko siihen vaikea asennoitua vai niinku, oliko se niinku jopa sille, että on oikeasti helppo, kun tuolla on pelannut niin paljon? Kyllä se enemmän oli se jälkimmäinen, että siitä oli etua. Että en mä varsinaisesti ottanut siitä hirveästi paineita, koska mä aina sanon, että mä oon Heinolasta. Että mä en varsinaisesti ole lahtelainen, että mä oon Heinolainen. Että mä en tiedä sit, siinä on aina semmoinen rivalry. Että sit jos olisi painettu siellä kippiksellä, missä on niin kuin oltu 10-vuotiaasta asti, että olisiko se ollut eri, niin se voi olla, että siinä olisi ollut vähän erilainen painetta. Niin se on, kun tavallaan, että sit osaa ne väylät oikeasti ulkoa ja silmä kiinni. Siellä on ehkä liiankin hyviä, että alkaa jopa luomaan vähän paineita siihen. Joo. Kumpaa sä pidit niin kuin tavallaan niin kuin noista Suomen mestaruuksi sitä niin kuin hienompana, oliko se eka vai sitten niin kuin se uudelleen voittaminen? Ai vitsi, molemmissa on puolensa. Eka on aina eka, mutta kyllä mä ehkä joudun laittamaan sen toisen, koska siinä vaiheessa oli sitten pelaajien taso jo kehittynyt aika paljon. Kyllä. Mä muistan, että Seppo oli selkeästi niin kuin kehittynyt siinä 2 vuodessa. Joo, ja se pelasi sitten jo niin kuin tosi paljon jenkeissä. Et se oli sellainen, ja sit alkoi tulee myöskin, että sitten aina kun Seppo tuli Suomeen, niin sehän oli sellainen niin kuin äijä, joka piti voittaa. Niin kyllä se silloin oli huomattavasti haastavampi taso, ja sitten se, että voitti tuommoisella kaulalla, niin se on semmoinen suvereen suoritus, että kyllä mä sen rankkaan korkeammalle. Niin, ja sitten toi oli, niin kuin, että tuossa ei ollut oikein kauneusvirheitä ollenkaan tuossa, että niin kuin se on tullut ihan solidisti. Vaikka onhan se sitten aina se viimeisen väylä painaa se 2-13 metrinen sisään, niin on se varmaan vähän eri kuin vaan sitten kävellä viimeiset. Mutta on sekin, että pääsee nauttimaan siitä kävelystä sitten, että siinä ei tarvitse niin kuin ressata. Tuon vuoden jälkeen 2015 muista, että sulla alkoi, että sä pelasit vielä 16-17 silleen niin kuin aktiivisesti, mutta sitten sulla alkoi niin kuin paikat vähän hajoilemaan ja sitten sitä kautta pelikin, niin muistatko milloin noi alkoi noi paikat kolottaa ja mistä se lähti silloin? Joo, se saattoi jopa olla sen 2015 vuoden jälkeen, että talvella vähän fysiikkareeniä, niin sitten mä vähän sain selkäni semmoiseen, mä en varsinaisesti hajottanut sitä, mutta se meni semmoiseen kuntoon, että se vähän haittasi pelaamista. Mm. Ja se aika pitkään jatkui ja se
se niin kuin haittasi siellä taustalla aika paljonkin. Mm. Sitten loppujen lopuksi, kun mä kävin fysioterapeutilla niin, ja magneettikuvasin sieltä, ei niin kuin löydetty mitään, mutta fysioterapeutti sanoi, että se oli niin kuin semmoisessa virheasennossa se selkä. Se oli niin kuin notkolla ja periaatteessa kaikki se kierreliike, mihin se heitto sitten niin kuin jarruttaa, niin se päätyi sinne selkään. Mm. Se oli niin kuin se pahin ongelma siinä. Kyllä. Ja se oli kyllä itse asiassa ajoittain vähän raskasta. Tottunut voittajista ei oikein kulje. Niin. Tietää mihin sieltä pitäisi lentää, sitä vaan sen laitteen saakeli. Niin, sitten selkä sanoo, että ei tunne. Muistatko sä, että oliko se niin kuin, mihin se alkoi ekana vaikuttaa? Oliko se niin kuin mentaalisesti vai oliko se niin kuin johonkin niin kuin rystydraiviin tai mikä se oli se eka? Oliko se pahin kuitenkin se pääkopan? Joo, kyllä se varmaan, tai siis no rystydraiviinhan se vaikutti. Ja niin. Sitten sitä kautta, kun vähän... Jos niinku yksi osa-alue alkaa pelissä rakoilla, niin kyllä siitä vaikuttaa, kun sit se niinku musertuu se paketti. Et sit jos sä et luota siihen, mitä sä teet, niin se on ihan sairaan vaikea skoraa. Niin, kyllä. Mutta sä kuitenkin pelasit vielä niinku edelleen samoja määriä. Itse asiassa 2016 olet pelannut 22 kisaa ja 2017 vielä 21. Et se itse asiassa vielä määrä nousi. Joo, se ei varsinaisesti siinä, niinku, se vähän vaikutti siihen pelifiilikseen ajoittain, mutta kyllä mä sielläkin pelasin ihan kohtalaisesti, mutta se selkeästi alkoi niin kuin se kehityskäyrä tulee alaspäin. Kyllä. Et varsinkin siihen 2017 vuoden loppuun, niin sitten siellä alkoi miettiä sellainen, että mitähän tässä nyt pitäisi sitten tehdä. Niin että se niin kuin tuli ihan semmoinen selkeä ja olithan se kuitenkin miettii, että kuitenkin siinä oli sellainen enempi vähempi niin kuin viisi vuotta niin kuin oikeasti painettu all in. Juu, ja sitten kuitenkin kun sullakin sitten täällä työ ja se kuuluisi asuntolainaa ja näin, niin kyllähän sä niin kuin, eihän ne kisat täällä enää niin kuin kehittynyt enää. Juu. Tavallaan siinä, että sä olit niin kuin nähnyt, että oishan se seuraava steppi ollut ainoastaan niin kuin pelata enemmän jenkeissä, mutta se on aina vaikea. Vaikka sä kyllä aika paljon siihen vierailit. Joo, kyllä se oli aina ihan perus, että alkukaudesta memoriaalia toi Vegasin skaba ja sitten loppukaudesta. Niin. Tuli tässä mieleen, että sä vietit se yhden talvenkin itse asiassa siellä Kaliforniassa, niin mitä muistikuvia siitä reissusta? Mikäs talvi se oli? Oliko se 2003-2014 talvi vai jossain siellä? No ehkä, että se oli 2014-2015 siinä välissä. Joo, siellä oli Dismanian konttori Rancho Cucamongassa, eli siellä missä Innovan tehdaskin. Joo. Niin majailin siellä ja... periaatteessa reenailin ja niin kuin hengailin siellä. Se oli oikeastaan aika siistiä aika. Kyllä. 3 kuukautta mä olin siellä ja pelasin pari kisaa ja sitten tulin takaisin. Kyllä. Aika paljon tuli heitettyä kiekkoa siihen. Kyllä. Joo, mutta se on, kun eikö sä mennyt sinne joskus niin kuin tammikuun vuodenvaihteen jälkeen? Joo. Minkälaiset kelit on tammikuussa Kaliforniassa? No semmoiset vähän paremmat kuin mitä Suomessa kesällä. Niin. Niin, että sellainen joka päivä pilvetö ja ikin sana ja aina se 20, se steady vähän kuin 20. Että silloin sä myös kasvatit komeasti partaasia, muistan sen. Joo, se oli semmoinen maajallisia silloin niiden sillä asuntoautolla. Niin, se Discmania väni. Joo, mä ajattelin, että mä menen paremmin paikallisesta, kun mä näytän vähän ryöttäiseltä. Muista, sä oot joskus kertonut hyvän storyn, kun olet mennyt Vegasiin. Onko se jakaa sitä tässä? Venää, mitähän mä oon kertonut? Mun mielestä sä painoit ihan joskus yöllä ja sit sä olit siellä, pysähdyt sinne nukkumaan sinne puoleen väliin Nevadaan jossain. Joo, siellä on sellaisia, kai ne on niinku puolittain bensiksi, mutta ei siellä mitään huolta, niin. Tai niinku työntekijöitä. Sitten on sellaisia rekkaparkkeja, vedin siihen ja sitten aamulla kun oli valosaa, niin näin vasta missä on. Siinä oli vitsi, pelkkää aavikkoa ja kattelin sinne jotain kaktuksia ja pesi hampaita ja lähdin jatkaa matkaa. Se oli aika kyllä semmoista vapaata. Joo. Yksinään painaa. Siinähän ei, sehän on joku, se on joku 6 tunnin ajo. Ja jos Suomessa on tottunut siihen, että kun ajat vaikka 6 tuntia jostain etelästä pohjoiseen, niin on metsää ja tulee kuntia ja kaupunkeja, niin se on oikeasti. Kun Kalifornian valot loppuu, niin seuraavaksi tulee ne Vegasin valot ottaa vastaan, että se on oikeasti aika autio. Kyllä. Autio mesta. BG-podcastin mainos katkoo. Oulu! Tampere! Voidaan auttaa, verkkokauppa on auki.
Powergripin kivijalat löydät Oulusta, Tampereelta, Turusta ja Helsingistä. Verkkokauppa auki 24/7. BG Podcast. Siinä oli oikeastaan toi teikäläisen noi frisbee-heittelyt, niin mennään tohon sun leipätyöhön niin sanotusti. Niin oot tosiaan, niin kuin sanoit jo, että oot ratasuunnittelija ja sä aloitit tämän vuonna 2014 alkuvuodesta, oot sopinut työsopimuksen Innova Europelle, nykyinen Spin 18. Niin kyllä. Miten päädyit ratasuunnittelija hommiin tuolla? Homma meni silleen, että periaatteessa Jussi ja Janne, eli Jussi Meresmaa ja Janne Lahtinen, niin otti muhun yhteyttä, että niillä oli siellä pesti auki ja siihen pitäisi joku saada, ja ne kyseli, että onko mua kiinnostusta. No aika selkeä homma mulle oli heti, että let's go. Et liittymämyynti vai ratasuunnittelija? Joo, että kumpi niinku painaa omassa vaakakupissa sen merkityksen puolesta enemmän. Mutta kyllä mä sitä pari päivää mietin, että miten homma menee. Ja sitten mä olin sellainen, että kyllä, että tähän lähdetään. Ja mä olin aika pitkään sitten etätyöläisenä. Niin kuin sä edelleen, asuitko sä siihen aikaan vielä Heinolassa vai oliko sä muuttanut Lahteen? Taisi olla, että mä just silloin asuin vielä Heinolassa, mutta siitä ihan joku pari kuukautta, niin mä muutin sitten Lahteen. Niin. Ja siellä pari vuotta sitten tein. Ja periaatteessa se toimii yllättävän hyvin, koska ne on reissuhommia. Mä käyn suunnittelemaan ratoja milloin missäkin, niin sille ei ollut niin tärkeää, että mä olisin asunut Tampereella. Kyllä. Se meni ihan hyvin. Ja se oli aika jännää fiilistä, kun ensimmäisiä keikkoja kävi tekemään tuolla. Ja tajusin, että tämä on nyt meidän duuni. Niin, tehdään ratoja. Niin, laittaa näitä kenttiä tänne maahan. Niin. Kyllä. Muistatko, mikä oli ensimmäinen rataprokkis? Mä luulen, että ensimmäinen oli niinkin lähellä kuin Hartolassa, eli se on sitten Heinolasta joku 40 kilometriä Jyväskylää kohti. Niin siellä semmoinen ysiväyläinen johonkin semmoiseen jääkiekkokaukaloympäristöön purorelle. Joo, aika semmoinen perinteinen, mesta. Miten, kuinka paljon siinä on kehittynyt, nyt sullakin on aika paljon noita, niin oliko silloin alkuun, niin meni vissiin vähän kauemmin siellä pyöriessä, että mietti, että mihin ja mikään tulee aika. Joo, kyllä siinä meni paljon kauemmin ja sitten joutui niin kuin paljon enemmän miettimään niitä asioita, että minkälainen väylä on hyvä väylä. Niin. Kun nyt tähän mennessä on niin kuin aika selkeä, että, niin. että mitä ei kannata tehdä ja mitä kannattaa tehdä. Ja sitten koko ajan, nyt kun on niin kuin näin kauan tehnyt, niin koko ajan yrittää vähän keksiä sit jotain uutta. Koska periaatteessa aika paljon kaiken näköisiä väyliä on nähty. Niin kyllä. Semmoisia, että kunhan aina hirveästi Mando OB-kikkailuksi mene. Niin, kyllä. No, mua ainakin kiinnostaa tämmöinen. Eli avaako vähän, että minkälainen toi prokkis niin kuin uuden radan suunnittelu kautta rakentaminen ylipäätään on. Eli kun teille tulee toimeksanto, niin mitä tapahtuu, kun kunnalta tai kaupungilta tulee se tilaus ja sulle annetaan vaikka, niin kuin, sanotaan vaikka 10 hehtaari alue ja sinne halutaan 18 väylää, niin miten se sitten etenee se homma? Joo, 10 hehtaari olisi varmaan semmoinen, mihin mahtuisi just 18, niin nippanappa silleen hyvin. Se lähtee siitä, että sitten mä tapaan siellä asiakkaan ja käydään läpi. Yleensä mulla on aina mielikuva siitä, että minkälaisen mä sinne tekisin, mutta mä aina haluan kysyä siltä asiakkaalta, että mikä heidän toive on. Käydä semmoiset, että pitääkö olla vaikka ensimmäiset 6 väylää koululaiskelpoisia, lyhyempiä, pitääkö se toimia liikuntarajoitteisille, pitääkö mennä jonkun laavun kautta tai tämmöisiä. Siinä on aika paljon itse asiassa näkökulmia ja sitten sen jälkeen, jos heille ei ihan hirveän tarkkoja vaatimuksia ole, niin sitten tsekataan FGR:stä, että minkälaisia ratoja siinä on ympäristössä ja sitten jos vaikka 50 kilometrin säteet puuttuu niin kuin joku Pro 18, niin sitten mietitään, että olisiko tässä järkeä. Niin. Mutta aika usein ne on semmoinen mahdollisimman monta palveleva rata, että semmoinen yleensä semmoinen par 5-6-5-8. Niin, että siellä on muutama par 4 ja sitten sitä niin kuin 80. Just. About metristä, par kolmosta. Kyllä. No miten, kuinka paljon siihen yleensä, niin kuinka kauan tuommoiseen suunnitteluun menee niin kuin aikaa, että nyt kun on tavallaan tuo alkukartoitus ja näin, niin kuinka paljon siellä metässä sitten niin kautusti rämmitään? Tuolla 18 väyläinen, niin se on yleensä 3 päivää, jos lähdetään niin kuin tekee tämmöistä perusharrastajarataa. Nyt alkaa tulee sitten enemmän semmoisia, että halutaan nostaa sitä rimaa, niin niihin varataan sitten 4-6 päivään, koska lähdetään oikeasti tekemään niin kuin semmoista priimaa, semmoista erottuvaa rataa. Niin sitten se vaatii vähän sellainen, että katsotaan maaston muokkausta ja katsotaan minkälaisia rakennelmia se vaatii ja tämmöistä. Kyllä. Miten toi, kun aika, no
No Suomessa, kun siis 800 rataa on, niin aika paljonhan meillä on metsäratoja, yllättäen näin. Ja sitä aina kuuluu sitä, että taas tämmöisiä pururataväyliä ja näin. Miten se on? Moni ei oikeasti välttämättä tiedä, mutta mikä on yleensä kunnan kanta niin kuin siihen semmoiseen heviin puiden kaatoon? Että onko siihen joku syy ja se, niin kuin seuraus, että minkä takia ne on nimenomaan siellä pururataa myötäileviä aika monestikin? Joo, kyllä se on usein, että mahdollisimman vähällä puun kaadolla yritetään päästä. Niin. Että nämä usein niin kuin virkistysalueille tehtyä ja sitten halutaan, että kun siellä kuitenkin paljon on niin kuin tämmöistä lenkkeilijä ja ulkoilija, niin pitää se maasto olla myös virkistävä. Niin. Eli sitten jos sinne oikeasti vedetään tuommoista pallogolfpaanaa, niin se menee läskiksi koko homma, niin, että siitä hävii se idea. Niin sen takia tosiaan niitä metsäratoja on tosi paljon, missä kyllä voi olla paikoittain sit tosi tiukkoinkin väyliä, koska jossain oikeasti lasketaan ihan kappalemäärät, että monta sieltä saa kaataa. Joo. Se on semmoinen, se on vähän ristiriidassa mun periaatteita vastaan, koska aina on tavoite tehdä niin kuin niin, se, täydellistä käytännössä. Niin, sä haluat tehdä niin kuin frisbee golf radan ja sitten se kunnan tai se joku, ketä vastaa siitä, niin se haluaa vaan, että, no, että se olisi täällä vaan niin kuin tämän kaiken muun mukana. Joo. Ja sä haluaisit nimenomaan niin kuin tehdä se hyvän frisbee golf radan. Kyllä. Niin siinä sitten tehdään kompromisseja ja sitten mä oon monesti perustellut itselleni, että nyt tässä kunnassa ei ole yhtään rataa, että parempi tämäkin on ja kyllä ne harrastajat sitten alkaa itse kehittää sitä, jos kehittyy se rata. Onko siinä yleensä jotain sääntöä, että niinku alle ranteen paksuset, niin ne saa vetää kaikki pois vai miten se yleensä määritellään, mikä on niinku oikeasti iso puu? No itse asiassa hirveän tarkkaa. Varmaan joku kunnan tekniikko sanoo, että mulla on aika tarkat sävelet siihen, mutta ei, se on muuten sellainen, että tosiaan tuommoiset pusikot saa vetää ihan hyvin. Juu. Ja ranteen paksuna yleensä sellainen aika klassinen, että niitä ei tarvitse laskea, mutta vähän isommat sitten. Miten toi, niin kuin, nythän kun harrastaa, että ketä kuuntelee, niin kun nehän tulee valmiille radoille ja ajattelee, että tässähän on ollut aina väylä, niin kuinka paljon oikeasti teikäläinenkin joutuu tekemään niitä väyliä vähän niin kuin melkein tyhjästä, että sä katsot johonkin metsää, missä ei niin kuin käytännössä ole mitään, että se on niin kuin pusikkoa ja puuta ja sitten siihen vaan tehdään se väylä. Kyllä niitä tulee tosi paljon ja se on yllättävän vaikeaa sitten saada siihen järkevää väylää ja varsinkin se väyläpituuden määrittely on tosi vaikeaa, jos siinä on sellainen tuhti pusikko välissä. Et ne on yllättävän haastavia keissejä. Ja sitten mä oon ruvennut tekemään enemmän sellainen, että tehdään se suunnittelu kahdessa osassa. Et mä käyn kertoa niinku raivausohjeita, sen jälkeen mä käyn merkkaa lähtö- ja korinpaikat, koska sillä saadaan vaan niinku parempaa jälkeä. Niin, koska sit jos ne tekisi kaikki kerralla, niin sit se voisi olla jopa, sun on niinku tosi vaikea niinku nähdä, että se pystyy niinku just mitata. Ja sitten kun siitä on tehnyt ekan raivauksen, niin sit voi ehkä jopa vielä ottaa jotain pois, jos ei siitä niinku väylää ole tulossa. No mä haluan nyt kysyä tämmöistä, koska mä edustan tätä meidän vähemmistöä, eli vasuriheittäjä, niin mä oon semmoisen noin 15 vuotta kuunnellut, että kaikki on vasurin väyliä, niin noin suunnittelijalta kun kysyy, niin onko ne kaikki? Teekö sä pelkästään vasurin väyli? En mä pelkästään. Niin. Se ero mulla on selkeästi. Niin. Usein mä vertaan meidän muihin suunnittelijoihin. Meillä on Meräsmaan Jussi, Väyrysen Erno ja Rantalaisen Juho. Niin mä oon selkeästi sellainen, joka heittää niitä fore. Mun väyliltä kyllä löytyy sit niitä, mitä sä et vaan niinku oikurin päkkärillä laita milliin. Kyllä. Et mun radoilla niitä on ihan selkeästi semmosia. Mutta yleensä se menee kyllä sellainen, että jos otetaan ihan keskiarvo kaikista Suomen väylistä, niin kyllä ne on oikurille kallellaan, koska se on vaan helpompi nähdä niitä semmosia linjoja. Niin. Sen takia itse asiassa monesti näen vasenkätisillä on paljon semmoisia alivakaita kiekkoja päkeissä, mitä ne vaan niinku tarvii, koska on semmoisia väyliä, että sä voit vetää niinku suoralta. Kyllä. Joo, itselläkin on kyllä enemmän sitä alivakaata osastoa, mutta mä itse asiassa joskus niinku mietinkin ratoja ihan ja kyllä ne nyt aika lähelle on, mut ehkä sit voi olla ehkä enemmän sinne vasemmalle sitten painottuu. No sitten mulla on tämmöinen, että sullahan on nyt reilu 100 radan suunnitteluportfolio, mitkä on sun kruunun jalokiviä suunnitteluineen niin kuin puolesta, jotka kaikkien tulisi käydä pelaamassa? Sano vaikka sun top 3, mitä tulee mieleen? No periaatteessa mä joudun jaottelemaan niitä kahteen osaan, että semmoisille, keillä on oikeasti niin kuin tarpeeksi kättä dessulle, ja sitten semmoisille, ketkä on harrastanut vähän vähemmän aikaa. Niin. Otetaan ne, ketä on harrastanut vähän vähemmän aikaa, että semmoisia siistejä paanoja, missä olisi kiva käydä pelaa.
Joo, tota, Ysiväylä siis tulee mieleen esimerkiksi semmoinen kuin Salpakankaan rata tuossa Lahden kupeessa, taisi olla Hollolan puolella. Niin. Tota, se on se, siellä on siistejä väyliä ja se on semmoinen, että mä itsekin nautin pelata se, että pääosin heitän putteria midariin, mutta siellä joutuu niin kuin vetämään niitä linjoja, niin se on ihan sairaan nautinnollista ja se ei ole missään nimessä niin kuin helppo rata. Mutta vähän lyhyempiä väyliä ja semmoista taktista heittoa. Joo. Sitten toinen, mikä itse asiassa on just tainnut valmistua tällä viikolla, niin Fordi avasi uuden radan tuonne Tuusulaan Ristikive. Se on 18 baanaa ja tota, pari par nelosta. Sekin olisi semmoinen, että jos mä lähtisin itse pelaamaan, niin mä pärjäisin aika hyvin niin kuin yhdellä putterilla ja midarilla. Onko se tullut siihen niin kuin sen vanhan Ford ihan johonkin viereen? Se on aika lähellä, mutta siinä tota, Ristikivessä oli ihan eri rata aikaisemmin. Niin nyt se, ne jouduttiin poistamaan ne korit ja sitten se siirtyi ihan pikkusen. Okay. Se on niinku sama alue, mutta vähän uusi mesta. Ja tota, siellä on, siellä on niinku semmoisia kivoja aloittelijaväyliä. Mutta se vanha rata on edelleen niinku ihan tällainen. Joo, se vanha Ford. Kyllä. Niin, ne on nyt molemmat. Se onkin aika mielenkiintoinen. No, ja sitten kolmas tuleeko mieleen tuommoisista vähän niin kuin harrastelijalla? No, sitten mun täytyy sanoa, että sellainen, missä mä tykkään pelaa itse suunnittelusta, en valitettavasti voi ottaa itselleni krediittiä, mutta siis Heinolassa Kippasuoli on se amatööripuoli. Joo. Niin tota, usein, jos me käydään vierailemaan vanhemmille, niin mä talvellakin tykkään käydä pelaa sen, kun sä voit heittää paikoiltaan, ja siellä on myös sitä, että ne ei ole helppoja ne väylät, mutta ne on tosi selkeitä. Kyllä. Että siis kyllä siellä nyt pelataan jotain 12-15 oli parhaimmillaan, mutta pitää heittää hyvin. Niin, ja siis sehän on sitä kivointa. Aina on mukilla. Kyllä. Ja sitten ottaa 7 pöydin putkeen, niin onhan se siistiä. Kyllä. No mites sitten? Top 3 niin sellaisista, niin kuin, että sit jos se dessu niin kuin lähtee. No, kyllä jokaisen pitää siellä hiitteharjulla käydä. Niin. Se on semmoinen, että mies vastaa rata tai nainen vastaa rata. Että se on oikeasti semmoinen, että se on ihan eri levelillä. Itse asiassa se on ainut tuollainen 3 rata. Eli olisiko se keskipituus ollut jopa 106-107 niin väylillä. Joo, se on aika, siellä saa losottaa ja kyllä siellä on yllättävän hyviä tuloksiakin pelattu nyt, vaikka mä silloin suunnittelessa ajattelin, että nyt tuli kyllä aikamoin monsteri. Mutta se on myös sellainen, että mä oon käynyt siellä itse varmaan 3-4 kertaa pelaamassa ja se on sellainen, että jos siellä pelaa niin kuin, jos siellä pelaisi 4 päivää putkeen, niin siis sille, että okei, siellä voi oikeasti pelaa, jos niin kuin oikeasti kulkee, niin kyllä niin kuin rata kuin rata, siis kyllä mä niin kuin koen, että sä voit pöydittää joka väylän siellä lähtökohtaisesti. Et niin kuin voi pelaa lähelle 10 alle, mutta se on myös sellainen, että sit se seuraava päivä sä voit pelaa ihan helposti 5 päälle. Joo, niin on. Et siellä olisi niin kuin ehkä, siellä on varmaan yksi eniten sellaisia, missä se taso ailahtelee ja vaihtelee. Kyllä. Se on niin kuin hyvä rata. Joo, se on ihan selkeästi sellainen HC-rata, mitä on tullut tehty. Ja sitten enemmän mun tapa tehdä ratoja on, että mä teen semmoisia semmoisia hyvän mielen ratoja, koska niille on enemmän kysyntää. Niin sitten selkeästi tulee tuolla Nurmaalla on semmoinen kuin VHD-koordi, maksullinen rata. Ja mä olin tosi onnellinen. Ne laittoi niin kuin ihan vaan puskista. Siis ne totesi, että he haluaa hyvän radan ja sitten keskusteltiin, että mitä se vaatii. Ja ne laittoi siihen ihan sikanamassiakin. Niin mä aina sanon kaikille, että käykää pelaa siellä ja maksakaa se femma vai mitä se maksaa. Että ne on niin kuin, ne ei tule ikinä saamaan sitä rahaa takaisin. Niin, ne on niin kuin hyvää hyvyyttä sen laittanut siihen. Siellä on hieno rata, siellä on tehty lampia ja istutettu nurtsi. Joo. Siitä on varmaan joku kuvakin tyyli, jossa FGR on hyvät taustakuvana. Mun mielestä joku sellainen kori, että siinä on joku lampi tai vihreät nurtsiin. Mä oon nähnyt sitä vaan kuvissa, ikinä en ole päässyt pelaamaan. Missä se oli? Nurmaalla. Nurmaalla. Lähellä Mäntyharju. Okei. Okay. No se kertoo yhtä paljon. Mutta siis aika helppo. Olisi kyllä Päijät-Hämeen puolen. Siellä on uniikki asia. Siellä on tehty yksi siirtymä vetolossilla. Nyt se muutettiin niitä väyliä. Okay. Se on siis kokemus. No niin. Mitäs muita tulee tommosia pro-meininkiratoja? No sitten tuolta Ahvenanmaalta tulee mieleen. Missä nyt tuli vietetty melkein koko kesä, niin sinne pohjoisosiin tuli Jeetta Bergenille, eli se on semmoinen vähän korkeampi, koska se toisiksi korkein vuori, mikä löytyy Ahvenanmaalta, niin siellä tuli semmoinen 18 väyläne, että siellä on niin kuin tosi uniikkeja mestoja. Okay. Ja sitten mä vielä tein sen sellainen, että mä pyrin sellainen, että vähintäänkin ne pienet siirtymät, mitä siellä on, niin menee niiden semmoisten niin kuin näköalapaikkoja. Ja sitten siellä on semmoisia jotain kivikasoja, mitkä on niin kuin merkittykin. Ja sitten se on semmoisia historiatekstiä, että sä voit lukea, mitä ne on. Niin se on siistimistä. Joo. Tuleeko vielä jotain uniikki, mikä haastaa pelaajaa oikein tosissaan? Ei mulla oikeastaan
Ei mulla, koska tosiaan mulla on ollut se trendi, että nyt on niin kuin tehty tähän asti niitä semmoisia. No itse asiassa Varkaudesta löytyy Vattuvuoren rata. Se on semmoinen, missä pääsee myös vähän leipoa. Joo. Onko sä ollut mukana yhtään tai minkä verran tuossa Heinola kippasua niin kuin siinä pro-leiskassa, mikä sinne on leivottu nyt? Mä oon siis jonkun verran, mutta tosin siitä mä en voi ottaa itselleni sitä suunnittelukrediittiä. Mä oon vähän niin kuin konsultoinut, että jos siellä on jotain juttuja, mihin on pyydetty mielipidettä, niin mä oon miettinyt se asian puhki niin kuin monelta kantilta ja kertonut perustellusti, että mitä se kannattaa tehdä. Mutta joo, se kyllä menisi tuohon top kolmoseen, mutta ei ole meitsin suunnittelemaan. Niin. Meneekö se kuinka korkealle sun niin kuin ylipäätään niin kuin Suomen radoista? Ai vitsi. Jos... Se on, siis mä tykkään eniten pelata siellä. Niin se vaan. Niin. Ei tarvii edes Heinola laseen, niin kyllä se on. Onko se, kuinka vaikeana sä pidät muuten sitä, niin kuin, että jos se, nyt se pro-leiska sieltä niin kuin, niiltä takatiiltä, niin onko se, niin kuin, ihan niin kuin oikeasti top level niin kuin haastavuudeltaan? Ei se haastavuudeltaan. Et sen takia mä itse asiassa tykkäänkin pelata siellä, että se on, että hyvänä päivänä sä voit vetää siellä semmoisen aivaunelmakierroksen. Että siis, jos nyt kaikki naksahtaisi kohdalleen, niin se 18 alle olisi teoriassa mahdollista, koska siellä on saumoittaa eagleen myös aika monella väylällä. Mutta se on semmoinen, siis se on tosi nautinnollista pelaamista. Se menee ihan ykköseksi tuommoisella nautintoasteikolla. Näetkö sä, että siellä olisi niin kuin Heinolassa olisi niin kuin tilaa tehdä siihen niin kuin pro-leiska tai sille niin kuin alueelle sellainen niin kuin ihan loppuun viritetty rata, mikä olisi sitten niinku sellainen niinku oikeasti vaikea, että niinku käyttää niitä väyliä ja sitten niinku odailla. No, aika hyvä kysymys, koska meillä on tässä semmoinen pieni projekti meneillään just, mistä mä voin ihan vähän rauttaa Aivan, ihan vähän. Joo, että nyt kun me saatiin toi rata pystyyn ja me on vähän katsottu niitä statseja, niin mä oon vähän pyöritellyt sitä, että miten sinne saisi semmoista vähän yleisöaluetta ja vähän semmoista, että minkälaisen tapahtuma sinne saisi tehtyä ja sitten semmoisen oikein. Oikein niin kuin sellaisen championship level. Koska siinähän on, siinä nykyisessä pro, niin siinähän on oikeasti aika paljon niin kuin huippuja vaikeitakin väyliä. Et siinä ei tarvitse ihan hirveästi muutoksia kuitenkaan tehdä. Joo, mutta kyllä meillä on selkeästi semmoinen pien projekti meneillään nyt, että katsotaan, jos saataisiin joskus vaikka ihan kunnon arvokisoja sinne. Kyllä. Ei luvata vielä mitään. Ei, mutta kyllä se, niin kuin mitä tuossa Pohjankosken kikkaa juteltiin tuohon nauhalle tähän kakkoskauden ekaan jaksoon, niin kyllä siellä niin kuin aika täys höyki päällä on, vaikkei nyt ehkä viimeisimpin vuosina on ollut mitään pro-toureja tai näin, että porukka voi saattaa ehkä, niin kuin, ketä pelailee ja seuraa kisoja, niin joku voinut ehkä vähän unohtaa, mutta kyllä se nyt on. Aika selkeästi ilmastus sieltä suunnasta, että täältä tullaan. Mikä olisi, tuosta tuli vielä tuosta suunnittelusta mieleen, että mikä olisi sellainen, niin kuin, kuinka paljon aluetta itse asiassa tuommoinen, niin kuin, jos sulle annettaisiin niin kuin, aika vapaat kädet tehdä super major leiska, niin kuinka paljon semmoinen vaatii aluetta? Monta hehtaaria olisi niin kuin hyvä olla. Jos me lähdetään puhumaan oikeasti majorleiskasta, niin ei, niin kuin, ei missään nimessä alle 20 hehtaaria. 25-30, koska siinä tarvii ottaa sit vähän muutakin juttuja huomioon kuin, että lentääkö kiekko toiselle väylälle, jos se on niin, kyllä. Et ne on isoja, isoja piirroksia sitten. Kyllä, ja niitä ei varmaan siihenkään ole. Niin kuin, se on aika iso pläntti sitten jotain kaupungilta satsatakin. Kyllä. Podcast. Hyvä. Siinä mentiin aika haipakkaa ja mennään nyt noihin katsojien QA-kyssäreihin. Noin. Siellä on tullut aika laidasta laitaan. No otetaan nyt, kun oltiin tuo Heinolassa just, niin otetaan Pohjankosken Jereltä. Miten susta, Pasi, tuli aikanaan niin hyvä pelaaja? Oho, aika kovilla ampuu Jere siellä. No siis, kuten käytiin tuossa läpi, niin mulla oli semmoinen tavoite, että mä nautin siitä kehittymisestä. Kyllä. Niin ei se muuta vaatinut. Mä muistan, että monesti mä oon sitten friendien kanssa, jos heiteltiin Heinolaskierros ja ne lähti himaan, niin sitten mä menin sinne puttailemaan, kun mä olin sellainen, että kyllähän 8 metristä oikeasti pitää saada 90 pinnaa sisään. Kyllä. Niin sitten mä hinkkasin niitä ja joskus mä oon ollut sateessa pelaamassa, kun on ollut sellainen, että saakeli mä en osaa hittää sateessa ja se on ollut semmoista aika. Mä oon laittanut panoksia siihen ja siinä oli se, että mä tykkäsin siitä. Joo. Hyvä kombo. Sitten oli
mitkä 3-5 tärkeintä avaintekijää teki susta tuplamestari? Hyvä näin. Oli Jeren kakkoskyssäri. Ei kyllä helpolla päästetä. Mm. Todennäköisesti se, että Suomessa mä olin melkein ensimmäisiä, ketkä alkoi reenaa tosissa. Mm. Sen on pakko olla yksi. Kyllä. Mm. Sen jälkeen tämä näkemys tästä lajista. Mm. Eli itse asiassa mä kävin vähän sniikkaa niitä kysymyksiä. Mm. Siellä on yksi kysymys tulos, mihin tämä menee. Eli siis periaatteessa täydellistä kierrosta ja täydellistä heittoa ei ole olemassakaan. Niin, eli aina sä voit heittää paremmin ja se pelataan itseäsi vastaan. Mm. Ja seuraava on sitten se, että mulla oli ihan selkeästi paras niin kuin henkinen puoli. Siis niin kyllä. Ja se tavallaan pystyi naulaa silloin kun piti. Juu. Joo, se on niin kuin, onko sä kokenut, että se on vaan sulla ollut vai onko sä siihen niin kuin jotenkin valmentautunut tai niin kuin opetellut? Joo, kyllä mä siihen, että mä niin kuin, sit joskus, jos mä olin jossain vitsi kellarissa reenaamassa puttia, niin mä mietin sellainen, että jos tämä nyt olisi sellainen tilanne, niin mitähän mun päässä liikkuisi. Mm. Itse asiassa varsin mielenkiintoisia, koska sitten jos sä rupeat miettimään sitä, että tää sisään ja mä voitan, niin et muuten laita sisään. Niin, koska ei se sitten kuitenkaan pitäisi olla sen niin kun suorituksena sen yhtään ihmeellisempi, mutta se on sitten aika paljon niin kun helpompi sanoa kuin tehdä. No sitten oli Jereltä, että mitkä on Pasin mielestä Suomen parhaat radat? No joo, sehän mä aika pitkälle käytiinkin. Jerehän kalastelee tässä, kato. Niin, kippasua. Annetaan nyt vielä yksi krediitti kippasualle, että käykää pelaaja, kattokaa itse, niin tiedätte sitten. Kyllä. Sitten oli Jereltä vielä bommitti kysymyksellä, että parhaimmat kilpailumuistosi koko ajalta. Sen on varmaan pakko olla se, että mä oon aina ollut mietinyt Heinolasta lähtöisin, niin eihän siellä nyt ihan hirveästi ole pilvenpiirtäjiä ja muuta. Niin. Niin sitten hyvänä aika siitä eka kerta jenkkeihin ja sä avaat silmät, kun pääsit siitä lentokoneessa, että sellainen, että no niin morjesta pöytää. Niin kyllä se on jäänyt ikuisesti mieleen. Se oli semmoinen viikko vai kaksi, mitä me oltiin siellä ton Hynnisen Lassen kanssa. Niin. Vietettiin vielä vähän lomaa siinä, niin se oli ihan absurdia, kun siis oikeasti kaikki oli isompaa ja se tuntui, että niinku täällä on niinku nyt mahdollisuus. Kyllä, on se aika eri. Sitten oli, että entä uran alkuajoilta varhaat kisamuistot? Varmaan semmoiset, siis kun se oli sitä hauskanpitoa myöskin, niin kyllä meillä on sitten ollut jonkun kaiken näköisiä mökkibileitä tuolla sun muuta, jos on ollut semmoisia jotain pari golfeja sun muita, niin on sieltä tosi paljon semmoista ajanviettoa noiden Heinolasällien kanssa, niin se on kultaisia muistoja. No sitten tulee toinen kysymys, ja tämäkin tulee Heinolasta, sun hyvä touripartneri pitkältä täältä, Ville Lapinmäki kysyy, eli vesisadekierros ilman pyyhettä tai hotellimajoitus ilman korvatulppia? Lapparia siis kuorsaa, se rikkoisi jotain ennätyksiä, jos laitettaisiin se tuohon noin kinesiin. Ei vitsi. Mm. Kyllä nukkuminen on niin kiva, että mä menen sateeseen heittää ihan oikeasti. Ilman pyyhettä. En mä ilman korvatulppia kuuntele sitä. Se yleensä vaatii korvatulpat ja melkein peltorit siihen päälle, jos meinaa siitä selvitä. Mutta aika hyvin sieltä on kuitenkin sitten päästy sinne uneen kiinni, kun noin hyvin menestytty. Lapparin kanssa olitte aika hyvin paljonkin noissa reissuissa. Joo, melkein aina. Podcast. Henri Juhani kysyy, kuka on seuraava heinolalainen frisbeegolfin Suomen mestari? Onko siellä tulossa, teette jotain prototyyppejä täydellisesti? On siellä, mun varmaan pitäisi tietää vähän paremmin kuin mitä mä tiedän nyt vähän nolottaa. Mä veikkaan, että sieltä voisi jopa niin kuin junnutasolla tulla jotain kovia sälleen. Mutta nostetaan Kippasuan kuningas nyt tähän näin, Ville Ahokas. Se on itse asiassa muuten reenaa ihan helkkaristi nyt ja nostanut tasoa. Mä en ihan tiedä, mitä siinä menee nyt, mutta hyvin se heittää. Niin ja sitten kun se on kuitenkin tykkää heittää tuolla vähän mettässä ensi vuonna, olisi toi Oulun tämä, mikä tämä nyt on? Virpiniemi mun mielestä. Joo. Että olisiko se, ehkä me pedataan tähän ensi vuodelle. Joo, siis sehän on tällä hetkellä Suomen paras puttaja. Niin. Että tota. Niin. Menee ja tiedä. No sitten tässä on tämmönen aika villi kysymys. Toni Arantila kysyy, jos ratasuunnittelija saisi käteen tilaajalta jonkun aivan räävittömän summan rahaa yhtä väylää varten, millä toteuttaa unelmat, millainen siitä tulisi? Räävitön olkoon nyt vaikka 1 000 000 euroa. Ja yhteen väylään pitäisi paljon. Yhteen väylään. Miltsi. Sillä saisi tehtyä semmoisen aika korkean rakennuksen, sitten sinne kattoterassi ja pikku poreuima-altaat ja sieltä tiipädi. Mm. Sitten voitaisiin siitä lähteä
vaikka semmoiselle jollain laskettelyhissin tyyppiseen sinne alaspäin ja tota, niin siinä olisi vähän vesiesteitä siinä matkalla ja kultaisee koriin sitten. Kultaisee koriin. Ei paha, ei paha. Joo. Saisiko miltsillä hyvän 18? Sillä voisi saada kans, vois riittää siihenkin. Joo, riittäisi tosi, sillä saisi muuten, vai vitsi, toivottavasti pääsisi joskus tuommoinen. Sille ei 18 kultaista koria ehkä saa, mutta jos vedetään noilla nykyvälineillä, niin kyllä sillä väyliin saa varmaan, joku puutarhuri saa painaa istutuksiakin sillä rahalla. Että. Sitten täältä Instagramin puolelta erittäin hyvä kysymys. Nimimerkki Jar Sarin kysyy, miten väylien pituudet mitataan ratoja suunniteltaessa? Eri ratojen välillä tässä tuntuisi olevan suurta eroa. Joo, hyvä kysymys. Ja, oma tapani käsittää asia on se, että se mikä merkataan opasteisiin, se on väylän pituus. Mm. Eli minkä pituinen se väylä on. Mm. Ja sen mä oon sitten kääntänyt periaatteessa semmoiseksi, että jos se nyt on vaikka jyrkkä doglegi, niin sit se on niin kuin sitä sisäreunaa pitkin. Mm. Eli se, mikä olisi se lyhyin mahdollinen reitti päästä sinne korille. Niin. Lyhyin mahdollinen väylää pitkin. Joo. Et toki metästä voi painaa, mutta kun ei se ole suuni, se ei ole niin kuin väylää, se on väylä ulkopuolella. Niin. Et sille, että, ja sitten jos kori näkyy, niin sittenhän se on luonnollisesti siihen koriin se. Joo, mutta niin kuin toi, että koska siinä on jotkut niin kuin on luullut, että otetaanko se linnun rataa vai, mutta... Joo, ei ole niin kuin periaatteessa etäisyys korille. Se ei ole se, mikä merkataan. Että se voisi olla itse asiassa ihan hauska joskus olla, jos on mahdollista, että niin kuin tavallaan, jos miettii vaikka joku USDGC-kymppiväylä, sehän on niin kuin, siinähän on väyläopasteessa joku, mitä joku hyvä, että mun mielestä se on niin kuin joku... yli joku 500-600 fiitin välissä, mutta sehän on joku 100, ehkä 103-540 niin suoraan. Joo, 140 se on niin, että sekin voisi olla hauska, että jos tulee ton tyyppisiä väyliä, niin sitten siinä voisi olla kaksikin mittaa. Ehdottomasti. Mutta siellä metsässä, niin ne voi olla aika vaikeitakin mitata. Sitten täällä oli tämä on myös hyvä kysymys, eli Huotari Samuel kysyy, parhaat kengät Fribaan, millä sä oot rokannut? Ootas nyt. Hmm. Mulla ei varsinaisesti mitään valmistajia ollut, mitä mä oon suosinut. Niin. Mä aika usein menen johonkin urheilukauppoihin ja etin semmosia, mitkä tuntuu jalas hyvältä ja siis se, mitä jokaisen pitäisi välttää, että jos on joku todella hieno, sanotaan vaikka joku Salomonin kenkä, missä on sitten sellainen pikku eri värinen pohjallislevy siellä, niin älkää ostaa niitä, koska se kuoriutuu siitä viikossa irti. Mutta siis semmoinen, missä on yhtenäinen se pohja ja omaa jalkaa tukevan tuntuneen, että nyt mulla on ollut viime aikoin noin Vivo Barefootit, ihan erilainen kuin mitä aikaisemmat kengät, mutta aika hyvän tuntuneen kuin tottuu, ja sitten Adidas Terrexia on ollut siitä aikaisemmin. Ne on aika suosittuja ollut. Sitten otetaan tosta nimimerkki Heikkurinen kysyy, että menee näin, että ystävän puolesta kyselen, jolla ei ole Instagramia. Tästä tulee. Jos olisi pakko valita, kumpi olisit, Aasian norsu vai Savanin norsu? Jaha, mentiin hupiosastolle jokainen kysymys. Ootas nyt, Aasian norsu vai Savanin norsu? Niin. Mä voisin olla Aasian norsu, mä tykkään aasialaista ruuasta. Noniin. Jos kello on aamupäivällä 10:00, onko liian myöhäistä ottaa aamuviskit? No ei missään, jos kyllä 10:00 voi vielä. Niin. Ja sitten, kuka on idolisi ja miksi juuri Jukka Pyhältä? Joo, Jukka, mä oon tosi pahoilla, niin sä et nyt ihan mahu siihen kategoriaan, mutta siis Jukka monesti luo mulle kyllä inspiraatiota. Jukka on varsin hauska persoona. Jukka Pyhältähän on siis semmoinen kaveri, joka on heittänyt ripua aika lailla yhtä kauan kuin meikäläinen, että vanhan liiton konkareet. Kyllä, kyllä. Sitten täällä oli Heikkuriselta oma kysymys. Ootko koskaan heittänyt täydellistä heittoa? Joo, me on Hermannin kanssa kinasteltut tästä joskus, koska mä oon heittänyt jonkun hyvän drivin ja se on mennyt just semmoisen hyssäkulmassa, ei ole flipannut ja sitten se on ollut korin vieressä. Mutta siis se on vaan semmoinen, mitä mä aina ajattelen, että ei ole täydellistä. Aina voi heittää vähän matalemman, pienemmät tuulikertoimet. Kyllä. Tai... Mikä on? No mä haluan tähän kuitenkin semmoisen yhden heiton sulta, niin mikä olisi semmoinen ikimuistuisin niin kuin holari jossain kisasta, jossa mikä on siistein holari, mikä on heittää? Kisaholareita mulla on itse asiassa aika vähän, koska se ei ollut ikinä
mun peli oli aina, että jätä kymppi vajaksi ja skippaa siihen korille. Niin. Se oli just sitä semmoista Nate Sexton tyylistä, että niin. Minimoidaan riskit. Mutta tota, no itse asiassa tulihan mulle yksi mieleen. Mä oon painanut USDGC:ssä sen 17. Pönthöön siitä. Star Maxilla siihen kuppiin. Joo, sekin on kuitenkin siinä pikku otsahiki päällä, kun tulee siihen T-padille, niin oot painanut kuitenkin ykkösellä. Joo. Nyt se on ihan komea. Oliko kumpi korin paikka, se vasen vai oikea? Toivottavasti se oikea, se vasen olisi aika... Joo, se oli se oikea, koska se on itse asiassa aina ollut mun pelikirja, että mä yritän tuota mukia, koska se on siinä forella, niin se on just se oikea. Ja siihenhän alkoi oikeasti tulee aika paljonkin holareita, että se on niinku just siihen tavallaan, mihin ne ländää, niin kyllä. Siinä on alkanut sitten oikeasti osumaan. Siinä vasempaan paikkaan, jos siihen tekee holin, niin sit kyllä on pakko olla vähän epäonnistunut jollain tapaa. Podcast. Sitten täällä on Grande Hefe Chor kysyy, millainen on tavanomainen työpäiväsi ratasuunnittelija ja mitä kaikkea ratasuunnitteluprojektiin kuuluu ja kuinka kauan ne yleensä kestävät sinun osaltasi? Tuossa vähän käytiin, mutta minkälainen on tavanomainen duunipäivä? Melkein oli vaikea keskittyä, kun oli niin maskuliininen käyttäjänimi kaverilla, mutta siis... Grande Hefe Chor. Joo, eli minkälainen mun normit duunipäivä? Normityöpäivä, niitä on kahdenlaisia. Jos mä oon toimistolla, niin se on selkeästi, että mä menen sinne ja nappaan kupin kahvia ja avaan läppäri ja katso, että mitä maileja siellä on. Vastailen maileihin, tarjouspyyntöihin. Sen jälkeen, mitä on kalenterissa periaatteessa sille päivälle, että siellä on karttojen piirtoa ja sitten voi olla, että on joku vähän laajempi tarjouskokonaisuus, mitä mä joudun veistelemään vähän pidempään. Niin sitten, että semmoisten deadlineit ja ratatarvikkeiden tilaaminen. Et siinä periaatteessa ne meikäläisen toimistotyöt pääosin. Ja sitten jos on ratasuunnittelu, niin sitten auton rattiin ja mestoille. Kyllä. Joutuuko sitten käymään, onko ABC:n kautta hakea sen kahden? Kyllä mä yleensä otan tuosta himasta. Himasta. Tämä on vähän parempaa. Kunnon termari. Kyllä. No sitten oli Pavelski DG kysyi, kuinka erilaista oli suunnitella ratoja Ahvenanmaalle versus muuhun Suomeen. Voisit vähän muutenkin avata, että minkälainen keissi oli Ahvenanmaa? Sä olit siellä kuitenkin aika hyvän tovin tänä vuonna. Joo, aika hyvä kysymys, koska yllättävänkin erilaista. Siellähän käytännössä kukaan ei tiennyt laji. Siellä on ollut, jos puhutaan siitä Pääsaaresta, niin siellä on ollut Maarianhaminassa 9 väylää, mitkä on nykystandardeilla siis semmoisia, että no siellä on korit ja lähtöpaikat. Et siellä oli esimerkiksi yksi väylä, mikä taisi olla joku 18 metriä, se oli niin puskettu sinne. Ja, kyllä. Et ne ei varsinaisesti tiennyt lajista mitään, niin oli vähän vaikea sitten ruveta kertoa, että joo, että keskimäärin väylät pitää ottaa 10 isoa parruuveksi. Siinä oli vähän keskustelua ja aika paljon siellä on niin kuin yksityisten kanssa tekemisissä, yksityisomisteisia metsiä sun muita, niin aika paljon joutui jumppaa niitä ja välillä jouduttiin vähän muutteleenkin niitä väyliä, kun ne meni jonkun tien vierestä tai jotain, missä ne ei halunnut, että menee väyliä. Että semmoisia vähän omituisia juttuja, mutta saatiin homma aika pitkälle pakettiin ja kyllä mä oon tyytyväinen siihen, mutta oli se ajoittain, oli jopa vähän turhauttavaa, mutta kyllä se meni. Monta rataa sinne tuli nyt, se oli se, eikö se ollut 12, mitä sinne tuli? Taisi olla, että siellä on nyt 11 siihen avajaisiin mennessä ja nyt sinne avataan vielä pari tähän. Ja tavoitehan oli, että 16, että jokaiseen pitäjä. Kuinka monesta sä vastasit? Kuinka moni on sun suunnittelema? Olisiko se ollut, että 9? Niin, että sä teit 8 niin kuin, tai 9. Niin, että sä olit se niin kuin pääsuunnittelija ja sitten siinä oli, niin kuin, eikö siellä ollut Erno ja oliko Juho? Juhon suunnittelemia on sitten siellä, siinä menee niitä saaristoreittejä, siellä pohjoisreitin kulmilla. Joo. Siellä on yksi, mikä on ollut jo aika pitkään Lappos. Niin. Niin se on Juhon ja nyt se käsittääkseni käy tekee yhden vielä tähän loppusyksylle sinne samoille kulmille. Periaatteessa ne kaikki Pääsaaren radat, Erno kävi sinne yhden tekee ja sitten siellä etelälinjalla, niin siellä on pari. Kyllä, pari kyllä. Kulmille. Onko sä ehtinyt vielä pelaa noita ollenkaan? Silloin kun siellä oli avajaiset, niin mä pelasin niitä, itse asiassa niitä Juhon suunnittelemia, koska se oli paljon mielenkiintoisempaa, kun sitten näkee, kun mitä toinen tekee. Ne ehdin pelaamaan ja sitten muutamia lyhyempiä siinä Pääsaarella. Se on varmaan aika makea mesta ja vissi ihan hyviä maisemia aika lailla joka radalla. Joo, kyllä. Onko ne niinku pääpiirteittäin, niinku, onko niinku joka radalla niinku meri nähtävissä vai onko siellä, niinku, päästäänkö siellä ehkä metsäänkin jollain? Radoilla. Joo, on siellä, nyt kun itse sanoin, että kyllä se meri on aika monen radalla näkyvissä, koska se ei ole niin hirveän iso. Niin, kyllä. Niin, mutta siis on siellä metsäväyliä ja
ihan sitten semmoisia peltoväyliä sun muita, että ei siellä ihan pelkkää niinku rantaviivaa. Kyllä, juu, että ei pelkkää biitsiä, mutta kaiken näköistä. No sitten tässä oli Grande Hevesor. Ai vitsi. Kysy näin, tämä oli kans aika laaja, mutta. Kokeillaan. Ratasuunnittelussa ja näin ollen uusien ratojen rakentamisessa on tuntunut lähivuosina olevan trendinä, että tehdään joku kilpakäyttöön sopiva 18+ väyläinen vaativa rata tai sitten alle 10-väyläinen koululaisrata. AM-tason harrastajille ja aloittelijoille sopivia 18+ väyläisiä ratoja ei kuitenkaan juuri toteuteta. Jos olet samaa mieltä, niin mistä tuo mielestäsi johtuu? Onko kyse siitä, että tuollaisia ratoja ei tilata? Suunnittelin kilpailutaustasta ja taitotasosta, seurojen tavoitteista vai mistä? Siinä voi olla se, että mä kun aloitin näin duunissa 2014, niin se ihan klassinen ratatilaus oli se, että 9 väylää tänne meille heti, että kun ei ollut frisbeegolfia, sitten se piti olla semmoinen, että se palvelee kaikki. Niin nyt sitten periaatteessa niin kuin rekyylinä sitten, kun niitä on tullut niin paljon, niin nyt sitten ammutaan sinne toiseen päähän. Niin. Ja periaatteessa nyt, kun ne tulee tässä sitten pikkuhiljaa täyteen, tajutaan, että niitä tarvii niitä semmoisia. Mm. Varsinkin nyt tämän vuoden jälkeen, kun on paljon uusia heittäjiä tullut, niin sellaisia 18 väyläisiä. Just mistä mä puhuin, että se Fordi on hyvä esimerkki. Että kyllä. Käykää se testaamassa. Joo. Mikä on sun näkemys? Nyt ollaan siellä 800 radan hujakoilla, niin kuinka paljon me voidaan tänne näitä lyhkiä näitä ratoja. Kyllähän me nyt on lääniä, että voisin tuonne nyt tehdä vaikka 5000 rataa, mutta mikä sä näet, että voisi olla sellainen, kuinka paljon niitä voi vielä tulla? Onko 1000 rataa, olisiko se niinku semmoinen ihan jees, että sitten alkaa, että sitten mieluummin ennemmin niitä 1000 rataa, niitä sitten paranneltaisiin vai? Niin, tässä on, siis aikaisemmin meillä on ollut ajatuksena, että semmoinen 1000 rataa on varmaan aika maksimum. Nyt kun mä rupean miettimään tätä, että me myös luultiin, että harrastajamäärät ei enää hirveästi kasva. Ei kasvanut. Sitten pikku covidi tuohon, niin hyvä näitä tuplaantui käytännössä. Kyllä. Niin, siis niin paljon kuin on harrastajia, niin sitten kyllä se ratamäärä nousee siinä mukana. Mä veikkaan, että voi se absurdimmeillään mennä jopa sinne 1500, koska tämä on kuitenkin tosi edullinen. Ja sitten ei se vaadi niin kuin hirveästi maastotyöt. Niin periaatteessa joka koululla voi olla kohti joku 3-6 väyläinenkin. Niin ja siis, no nythän ollaan kuitenkin siinä tilanteessa, että käytännössä joka kaupungista tai kunnassa melkein löytyy. Okei, pohjoisessa nyt ei ole niin paljon, mutta sitten taas, että onko siellä sitten kuinka järkevää, siellä on kuitenkin niitä alueita, missä ei niin paljon asukkaa välttämättä, mutta onko sun mielestä niin kuin se selkeä niin kuin kaava tässä niin kuin tulevaisuudessa, että me tarvitaan niin kuin, ehkä niin kuin enemmän just näitä 18-sia vaan niin kuin kylmästi lisää niin kuin niitä. Joo, me tarvitaan just tuohon välimaastoon, eli semmoisia 18-väyläisiä amatööriratoja ja sitten muutamia semmoisia. Joo, ja sitten se, mitä me kovasti ajetaan, ja itse asiassa tässä on muutama projekti jo käynnissä, että voi jopa toteutua ensi vuonna, niin siis maksullisia, siis semmoisia premium-kenttiä. Niin. Että niinku et siihen saa niinku jonkunnäköisen pienen paikallisbisneksen sieltä taustalle, niin sitten se ruokkii sitä, että ne parantaa sitä rataa, ja siitä tulee semmoinen hyvä synergia siihen. Ja ihan varmasti toimii, että varsinkin jos on kuitenkin jollain paikkakunnalla, vaikka missä on paljon pelaajia, että on tuossa nyt esimerkkejä, vaikka niin kuin Vihdin Kaatis, että hyvin toimii ja Nurtsi Millissä, niin vaikka se 5 euroa se ei ole paljon tai 50 vuosi, mutta se on sitten iso raha sitten, kun se siellä niin kuin käy paljon pelaajia, niin sillä voidaan sitten tätä mahdollistaa. No tuossa oli Grande Hevesor kysy myös, että kerro jostain uudesta tulevasta rataprojektista, mikä ei välttämättä ole vielä yleisesti tiedossa, mikäli tämänlaista projektia on työn alla tai tulossa ja sen voi sanoa. Mutta tuossa oli varmaan nyt noita. Joo, ihan suoraan ei voi sanoa, että mihin on tulossa, mutta sen verran mä voin sanoa, että tällä hetkellä on käynnissä jo 4 18 rataa rataprojektia, mistä 3 tulisi olemaan maksullisia. Joo, ja sitten nämä on niinku siis vielä niinku 18 joo. Tai enemmän, voi joo. Olla varmaan niinku kyllä. Näin. Sehän kuulostaa ihan hyvältä. Ja Suomeen rajan sisäpuolella. Yksi on tuossa Hämeen alueella ja yksi on sitten tuolla vähän Keski-Suomesta ylöspäin. Joo,
Kyllä, kyllä. Peke Podcast. Sitten tässä oli Elku 7 kysyi, että mikä ennätys tulos Mukkulassa ja täyttääkö kyseinen rata nykykriteerit siitä, että jatkossa olisi mahdollista nähdä isoja kisoja Lahdessa? Sä oot siellä jonkun verran pelailu aikana. Oon pelannut. Elkku mä joudun pahoittelemaan, että mä en ole ihan tietoinen siitä, että mikä se nykyleiska on. Ja siellä on itse asiassa metsään tullut myös 18, mitä mä en ole käynyt vielä pelaamassa. Mutta mä muistelisin, että jos se on nyt pysynyt ennallaan siitä, mitä se oli muutamia vuosia takaperin, niin mä sanoisin, että mä oon pelannut varmaan jonkun 10 alle siellä. 10 alle? Joo. Joo, että se on, niinku, se on ihan hyvä. Joo. Mutta luuleeko sä, että pitäisikö siellä vähän viritellä, että se on niinku... Siis se aluehan on semmoinen, että se mahdollistaa ihan mitä vaan. Niin. Sitten just jos siihen saisi semmoisen hyvän seti, että osa niistä, tai suurin osa niistä vanha golfkentän väylistä, ja sitten vähän siellä metsässä ja jotenkin semmoisen hyvän paketin, niin se ehdottomasti toimisi niin kuin ihan missä vaan kisoissa. Kyllä, mutta se, joo, ja, se, ja siis kun siellä, se niin kuin alueena varsinkin se avoin, niin sitten narulla että siinä on pakko OB:ta laittaa, mutta sillä voi tehdä muotoilla ihan miten vaan. Että, joo, ja siis se on ihan välttämätön. Monesti mä kuulen, että jengi ei oikein tykkää siitä, että laitetaan niitä OB:ta, mutta sitten jos mietitään, että sinne pitää saada yleisöä, niin ei se voi olla metässä. Ja sitten niin. Ei se voi olla kokonaan avoin takaa, koska kaikki pelaa 18 niin, kyllä. Kyllä, ja sitten se OB tuo siihen aina sellaista, että no pääseekö me tuolta niinku ylitte tonne, että voi vähän oikoa. Sitten sit se myös tuo siihen sellaista, ja sitten myös sitä sellaista vähän draamaakin, koska sitten kun käy niin sanotusti poisareilla tamperelaisittain, niin sitten se tilanteet vaihtelee aika usein. Kyllä. Tost piti vielä, nyt kun tähän OB-keskusteluun, niin voidaan tähän sitten lopettaa, niin kun sä oot tuo USTGS:ssä monta kertaa käynyt, niin mitä sä oot siitä heidän niin kun sen radan OB-virityksistä ja niistä OB-säännöistä mieltä, että onko sieltä jotain, mitä voisi tuoda ehkä Suomeenkin joku päivä ainakin johonkin kisoihin, ei nyt välttämättä paikallisesti niin kuin arkikäyttöön, mutta vähän menee monimutkaiseksi. Joo, no mozzarella-tikut saa jäädä sinne, se on ainakin ihan selkeä. Ja menas nyt siellä oli silloin yhtenä vuonna se kaksi tuplamandoa peräkkäin. Joo. Niin, ei tarvitse tuoda tänne. Joo. Mutta muuten, niin periaatteessa siellä on joitain ihan hyviä juttuja, mutta sitten siellä on kyllä joitain niin kuin ihan umpisurkeita. Että OB:ta on silleen, kyllä siellä aika paljon ihan järkeviä juttuja, mutta siis pelaajathan ei välttämättä tykkää siitä, kun ne on tottunut vähän erilaiseen, mutta sitten jos sä mietit katsojan näkökulmasta, että siihen saa oikein sitä draamaa, ja kyllä. Siis se on aina niin kuin ihan loppuun asti. Että no, se on nyt joka vuosi siihen 17, se niin kuin tänäkin vuonna kyllä. Ratkee. Niin siis, toki siinä on vähän se, että siellä tarvii tuuriakin, mutta on se niin kuin sitten joku muu kisa, niin Pauli voi olla voittanut se ennen viimeistä kierrosta. Niin. Siinä on huomattavasti enemmän viihdearvoa. Niin, ja sitten jos katsotaan viimeiset niin kuin X vuotta, niin kummasti vaan, niin se yllättäjä momentti on siellä se suurin. Ja niin kuin nämä, vaikka Paulikin, niin se on voittanut sen 2 kertaa, kyllä. Kun se on muita kisoja harjannut ihan eri tahtiin. Että, kyllä. Niin kyllähän se tuo siihen, ja siellä on niin kuin nyt joka vuosi tuntuu, että siellä on yllättäjä voittaa, niin. että se tuo uusia mestareita myös lavetille. Peke Podcast. Hyvä. Tässä oli tämän kertaiset kyssärit. Kiitoksia Pasi sun ajasta, että pääsit tähän, päästi purkaa teikäläisen frisbee-ura tähän mennessä nauhalle, niin onko sulla kuulijoille jotain loppusanoja tähän kohtaan? Laitetaan viimeiset terveiset. Nyt vähän tuli ensilumiajoissa, mutta pitäkää mieli korkealla, vaikka vähän nihkeät ajat ja ei pääse etelän lämpöön. Ja reenatkaa hyvin ja ensi keväänä sitten painetaan entistä parempaa tulosta korttia. Kyllä. Tähän vielä, että meinaako vielä, niin kuin, onko tarkoitus vielä tulla kisa areenoille. Ei välttämättä ihan semmoiseen mentaliteetin kuin aikaisemmin, mutta esimerkiksi jos tuo Japan Open vuonna järketään, niin se on vaan pakko saada sulkahattuun siitä. Sinne on ilmoittautunut. Joo, se on kuitenkin niin siistejä hommia nuo kisat. Että kyllä. Et kyllä se vielä tuut olemaan, ja jos ei muuten, niin erittäin aktiivisesti niiden ratojen parissa. Hyvä. Kiitoksia Pasi ajasta, ja kuten aina ennenkin, niin me jatketaan ensi perjantaina uuden jakson parissa, niin ei muuta kuin ensi viikko. Morjes! Moro!